Huomenta. Joo, tuossa oli Mersu ollut pari päivää poissa pelistä. On edes ollut nopea huolto. Tämmöiselle huoltomiehelle pitää antaa nyt ihan mainos. Elikkä tämä on auto- ja konekorjaus KNK Mattinen KY. Elikkä se on tässä runnilla tämmönen pikkuinen autopaja, niin se pisti kuule äkkiä Mersu, että löytyi osat hyllystä, niin sinne pitää antaa suositus. Ja sitten pitää vähän näitä katastusmiehistä puhua täällä tällä seuvulla, Iisalmen seuvulla, että on se nyt uskomatonta, että tämmönen Mersu on päästetty liikenteeseen tien päälle, että katastusmiehen tehtävä ja asemien tehtävä on varmistaa, että ne autot on semmoisessa kunnossa, että ne olisi turvallisia. Aio tulla tien päälle ja näe, että minkäs pituun takia niitä muuten tarvittaa, että tässä pitää näköjään aina itse ruveta tarkistamaan oikeasti se auto läpi, ennen kuin se, vaikka se on katastuksesta piässä jo läpi, niin eipä ole näköjään varmuutta, että siellä on katsottu, että mitä siellä on, minkälaisia vikoja siellä voi löytyä, että elikkä mullahan mä Mersu läpi puhtaan paperille, tai sinne vaihettiin, pallonivelu vaihettiin toiselle puolelle. Mutta mitä sieltä löytyi toiselta puolelta? Luettapas tästä lapusta. Entinen alatukivarsi ruostunut poikki ja alapallonivelen vierestä. Elikkä alapallon tuo alatukivarsi katkesi ajossa. Tällä kertaa on tuuria mukana, että emäntä on ollut liikenteessä yksin ja kävi tuossa hevostallilla. Niin siinä ei vahtia ollut paskoakaan. Pikkutiellä niin on ruvennut romina kuulumaan, niin on älynyt, että jotta on häminkiä ja pyssätti auto, niin siellähän on rengas lokasuojia vasten lintassa päin persettä. Mutta siinä kun olisi ollut vahtia, vaikka se 80 tuolla asfalttitiellä, lapset olisi vaikka ollut kyyvissä, niin tuhojen lisäksi niin olisi voinut käydä aika pahasti. Sieltä rupeaa tämmöisiä tapahtumia, että sieltä tukivarret lähtöön irti ja näin, niin elikkä se on sitten kun 12 osso, niin ihan ruostene reikiä täynnä, että eihän semmoista olisi missään nimessä voinut katastuksesta niin läpi edes mennä, että niin ihan päin vittua tuntuu, että kyllä kahtuvan nämä aatot, että tämmösiä pommeja piästetään sitten läpi, että ja mitä tämä tullaan sitten maksamaan, no tämä remontti tullaan maksamaan 270, katastus maksaa 60. Ja sitten sittenhän siihen pitää nelipyörä suuntaus nyt vielä tehdä, kun tähän on tämmöiset osat vaihdettu, kun ratti on päin vittua, niin pakkohan siihen on tehdä sekki. Niin tähän muutama satainen nyt männöä siihen. Siitä hyvästä, kun auto on katastettu tällä, että tämmöisen vian kanssa piästetty, tai saa tämän pommin kanssa, että se sitten piästä tämmöinen tapahtuma. Ja kyllä se on näköjään, ei näihin ole luottamista, että näköjään joottuu auton käytet katastuksesta, niin se on pakko vielä tarkastu jälkeen jonnekin pituu pajalle, että ne käy läpi, että läpi joka kulma sitä aatosta, että siellä se on varmasti kunnossa. Ja mutta tälle pajalle annan suosituksen, ja se mies on nyt kahtanut sitä aatoa sitten läpi, että se on turvallinen ajo, että nyt on laitettu joka paikka sitten kunto. Ja uudet alatukivarret sun muu. Mutta tämmönen tappas, mutta äkkiä saattiin Mersun liikenteeseen, kun sattuu onneksi löytymään niin osaat sieltä. Niin. Mutta ei oo. Ja jossain vaiheessa sitten niin ei sanota vielä mikä katastusasema on kyseessä. Minä olen sinne laittanut viestiä, mutta jos ne reagoi siihen mihin mitenkin, niin minä kyllä sanon julkisesti, että missä paikassa niin näin päin vittua katsottaa noita aatoja, niin tulee sanomaan se sitten. Mutta jos ne reagoi siihen jotain, niin ja selittävät siinä vähän jotain, niin ja näin, niin sitten voi olla, että ei tarvi sanoa, mutta tämä YouTube on nimenomaan siitä julkinen. Hyvä homma, että
Täällä voi ja se kissa nostaa pöydälle ja puhua näistä asioista julkisesti, että eihän muuten tämmönen tappas, niin kukka ei tietäisi mitään, mutta nyt kun sitä ruvetaan julkisesti tällä sosiaalisessa mediassa ja YouTubessa puhumaan, niin sehän leviää kuin kulo valkea, mutta tämmönen tappas, ei siitä nyt sen enempää, mutta sanon vaan, että ei ole luottamista, vaikka se menee katastuksesta läpi, niin kannattaa vittu tarkistaa itse vielä se auto, jossa pajalla, että se on varmasti kunnossa. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelle.